Toinen pyhänpäivä. Aamu, kun olin lenkillä, niin on näin mahtavan näköistä. Jätkän kynttilävalot ja lunta. Lunta on kaikkialla. Siellä on rautatiesilta. Ja tässä näkee, miten lunta on. Autot ovat aivan lumeessa. Pohjahovin valot loistaa. Näin on kaunis tämä tallinen maisema. Siellä kulkijoita on nelostiellä kohti Saarenkylää, Sodankylää ja mihin se ihmisen matka johtaakaan. Ja miten ihanasti siellä vesi vaikuttaa jätkänkynttilän varjovalaistukseen. Aivan ihana. Tämä on kerta kaikkiaan kaunis.